Laajuus voidaan kuvailla yksinkertaisimmillaan esimerkiksi tälleen. Kiinteistöjen vesijohtojärjestelmä uusitaan, kiinteistön viemärijärjestelmä uusitaan, kylpyhuoneet uusitaan. Tässä se on lyhykäisimmillä. Jo tällä te tulette saamaan tarjouksia ja saatte ihan valmiin putkiremontinkin. Mutta yleensä ne ongelmat tulee tästä. Eli mä annan nyt esimerkin vaihtoehtoisista tavoista kuvailla samoja asioita, niin hahmotatte, että mikä siinä on muuttujana. Esimerkki, miten täsmennetään kiinteistön käyttövesijohdot uusitaan. Sinne voidaan kirjata vesijohtoliittymä, ulkopuoliset vesijohdot uusitaan, kaikki sisäpuoliset vesijohdot uusitaan, nousuvesijohdot asennetaan olemassa oleville paikoille, taikka sitten kylpyhuoneisiin, valmiselementteihin. Kaikki vesikalusteet uusitaan ja sinne voidaan vaikka tarkentaa malli, mikäli on tärkeää taloyhtiölle, niin vaikka kullattu vessanpönttö. Ja mikäli nämä kaikki on kirjattu sinne sopimukseen ja tarjouspyyntöön, niin tullaan myös se kullattu vessanpönttö sinne saamaan. Pointtina tässä oli se, että kaikki oleellinen, tärkeä on hyvä kirjata tai tulee kirjata siihen tarjouspyyntöön ja sopimukseen, niin silloin juurikin saadaan sellaista, mitä ollaan tilattu.